Moi! Tervetuloa takaisin mun kanavalle, tai tervetuloa ensimmäistä kertaa mun kanavalle. Mä olen erilaisessa ympäristössä, kuten varmaan huomaatte. Mä oon mun äidin luona maaseudulla, toisin sanoen Kokemäellä. Ja mä ajattelin, että kun aina löytyy jotain uutta semmoisista paikoista, missä on ensimmäistä kertaa, tai pitkästä aikaa, niin mä ajattelin, että mä näytän teille, että mitä kaikkia kivoja ostoksia ja löytöjä mä olen tehnyt tänä aikana. Ja aloitetaan ekasta paikasta. Eli me käytiin mutsin kanssa Kokemäen Tokmannilla. Joo. Ja mä löysin sieltä pari ihanaa jutskaa tosi halvalla. Mikä on ihan ihanaa, kun löytää jotain alennuksessa. Ei. Mutta siis tää oli mun ehdoton suosikkilöytö tällä kertaa. Eli tää on Malavan kynsilakka. Ja Malavahan myy näitä 4,90 € ympäri maata. Mutta tämä kaveri on toi Trinidad. Ja tää on ihan ihana. Just nappi sininen väri tänä syksynä. Ja tää kaveri oli vaan euron. Eli se oli tosi ihana löytö. Euron löytö sitten. Yes. Mä tykkään sinisestä kynsilakasta. Varsinkin tänä syksynä. Sitten toinen juttu, mitä mä löysin sieltä, oli näitä tämmösiä meikkikorjausvanupuikkoja. Ja nämä on jonkun Kotonevan kavereita. Ja tosiaan nämä on sellaisia, että näissä on nuo suipot päät, niin kuin näkyy. Eli ne suipot päät auttaa sitten pääsemään ja tekemään vähän suorempia linjoja ynnä muuta sinne. Tuosta näkyy vähän kuvaakin niistä käyttötarkoituksista. Eli nämä kaksi kaveria löytyi sieltä. Ja sitten mä tarttin mun käsilaukkuun hiuslakkaa, koska mikään ei ärsytä mua niin paljon kuin että hiukset on miten sattuu. Ja sitten kun niitä yrittää saada nätisti, niin sun niin kun kädet ja sormet vetää kaiken sen niin kun ryhdin niistä pois. Ja sit elämä on semmoista. Joten tämä on pakko olla siellä laukussa. Ja tietysti mä otin tän Elnetin sieltä valikoimasta, koska se lähtee harjaamalla pois, niin sitten jos sä teet jotain huonompaa tyyliä sillä, niin sen saa niinku sille ja sitten korjataan uudestaan. Okei, sitten minkä mä myöskin sain ihanassa alennuksessa siellä, niin on tosiaan tämä Lumenen Sun Radiance Skin Tone Perfector, eli tämä on ihon sävyn heleyttäjä. Ja tämä kaveri on tosiaan siinä 10, eikö se ollut niin? Kyllä, 10, eli tämä on se vaaleampi, tämä on Honey Glow. Ja mun mielestä tästä tulee jotenkin semmonen todella ihana. Varsinkin kun mulla on vielä tätä, näin päin. Näette sitten miten paljon se heijastaa valoa. Of course, sä et pistä näin paljon sun naamalle. Eikä mun olisi varmaan tarvinnut laittaa näin paljon mun kädellekään, mutta tässä nyt kun ollaan. Mutta siis tää syventää ton rusketuksen tosi ihanasti, koska mullakin on vielä rusketusta niin kuin kasvoilla jäljellä, niin tää näyttää tosi ihanalta, kun tämän pistää sinne alle. Mutta siis, mä en tiedä, että kyllä te varmaan huomaatte sen, että kun vertaa näitä kahta, hyvä kun se niinku, jopa heijastaa valoa mun toiseen käteen, mutta siis ihana. Ja jos mä muistan oikein, niin nämä on joku 11,90, 12,90, joku tämmönen normaalisti, mutta nyt nämä on tällä hetkellä tosiaan Kokemäen Tokmannilla Lintulens tosi läheltä. Mä olen maalla. Okei. Eli näitä saa 5 € tosiaan Kokemäen Tokmannista tällä hetkellä. Ne on siellä kassojen melkein vieressä siellä käytävässä semmoisessa alhaalla semmoisessa kopassa, mistä niitä ei välttämättä kauhean hyvin löydä, mutta
hyvä vinkki. Niitä oli siellä aika monta vielä. Siellä oli jopa 1,20, jos sitä haluaa käydä. Mitä toi lintu tekee tuolla? Mitä pöstelee ihan tässä lähellä? Kummallista. Luonto tulee lähelle. Okei, jatketaan. Okei, sitten seuraavaksi me käytiin Huittisissa, joka on tässä lähellä. Ja Huittisista mä löysin sitten pari jutskaa, nämä on molemmat Rimmeliltä. Tää oli 50% alennuksessa ja tää on tosiaan tämä niin kuin vedenkestävän meikin poistaja. Ja tämä on öljyvapaa, mikä on mulle tosi hyvä, koska mä käytän piilolinsseja aina välillä ja kuulemma se, mitä mä oon käyttänyt aikaisemmin, se Garnierin. Niin vaikka sillä lähtee tosi ihanasti kaikki pois, niin se pikkasen öljynnyttää mun... Mikä silmäneste se on nimeltänsä? Niin öljynnyttää sitä hiukan, joten mä ajattelin, että nyt kun tää oli 4,90 ja siitä sai puolet pois, niin mä en kauheasti kärsi siitä, että mä otan uuden, rupean käyttää sitä, ja jos ne piilolinssit ei pyörisi mun päässäni niin paljon. Katsotaan. Sitten toinen oli 30% alennuksessa. Tää oli muistaakseni 3 vai 5,90 ja tästä oli 30% alennusta. Sori, mä kattelen noita lintuja, jos te ihmettelette, miksi mun silmät menee ympäriinsä. Mutta siis tämä oli 100 Phenomenon ja tää on Phenomenal. Elikkä siis tää on oikeesti. Mitäspä mä pidän sitä, että se näkyy teille oikein päin. Noin 100 Phenomenal. Ja tämä kaveri on aivan mahtava. Mulla oli tätä aamulla tosiaan huulilla. Ja se tulee tosta. Se niinku peittää tavallaan sun huulten oman värin, jos sulla on tummemmat huulet. Ja mikä siinä on hyvä, on se, että sen jälkeen sä pystyt pistämään jotain vaaleita, tosi vaaleita, vaaleanpunasta tai muuta, ja se on ihan eri värinen kuin se olisi normaalisti, mutta siis suosittelen tätä väriä. Ihan mahtava. Ja sitten kun tää pysyy huulilla, kun tää on tätä niin kuin huulilakkaa, niin se pysyy oikeasti huulilla. Ja se oli ihana, kun siinä oli 30% alennus. Niitä oli paljon värejä siellä kyllä. Että siellä oli lunaa ja näitä punaisempia myös. Sitten me käytiin Kirppiksellä. Ja mä näytän ensimmäisenä tätä kaikista tavallisimman. Eli kisko tällaisia. Eli mä sain tosiaan eurolla verhonipsuja, mikä oli tosi hyvä, koska mulla on... Mä en tiedä, miten mä en ole saanut 2 vuoden aikana tarpeeksi niitä ostettua kotiin. En tiedä. Mutta sitten mä ostin tällaisia Keke Accessoriesin jotain Kiinassa tehtyjä. Siis ne on tällaisia... Katsotaan, että toi ei heijasta tuolta. Eli täällä on pieniä ihania juttuja, mitkä pistetään sitten kynsiin liimalla ja sitten saa ihanat bling bling kynnet. Ja nämä oli 3,99, mikä ei ollut mun mielestä ollenkaan niin kuin kirppari halpa tällaisesta. Mutta toisaalta mä en ole näin isoja nähnyt aikaisemmin. Eli yleensä ne on aina paljon pienempiä kuin ne niin kuin kristalliglitterit. Joten tää oli. Ja tässä on ihanasti värejä. Täällä on niin kuin pinkkiä, fuksia, limevihreätä, kultaista, keltaista, hopeeta, sinistä siis ja vaaleansinistä. Tosi paljon värejä. Ja sen takia mä olin valmis maksamaan, mä nyt pelkään, että mä sohin itteeni tällä. Mä olin valmis maksamaan 3,99 niistä. Sitten mitä mä ostin myös sieltä, oli tää kolmasti kuningas ja tää oli 93 markkaa. Toisin sanoen, missä tässä on se hinta, mikä mä maksoin tästä. En mä tiedä. Muistaakseni tää oli joku 2 euroa. 2 euroa, joo. Tää, wow, kannet lähtee irti. Tää on ihania nämä vanhan ajan kuvitukset. Ihania, mutta siis vähän semmosia niinku, että... Tää on Ursula Pohjola-Pirhosen. Eli Ursula, sukunimi Pohjola-Pirhonen. Tonne on harakka menossa tonne pikkulintujen pönttöön. Kuule, nyt pöntöt te ette mene sinne. Älkää
Sori, nyt mä rauhoitun. Mä yritän tehdä tän silleen, että mun ei tarvitsisi niinku kauheasti editoida tätä. Oikeesti ne häirittää niitä toisia, kun ne on menossa tonne. Joka tapauksessa mä rakastan historiallisia romansseja ihan yli kaiken. Siis Kaari Uttrio on mun lempikirjailija. Ja tämä on tosiaan romanttinen tarina keskiajan värikkäästä Viipurista ja sen komeasta linnasta, jonne valtakunnan loistavin ritari Karle Nutinpöönbonde perustaa hovinsa. Suomessa hän myös kohtaa Raaseporin linnanpäällikön kauniin tyttären Kristiinan, jota kansa nimittää Raaseporin ruusuksi, ja kokee suuren rakkauden. Joo, kyllä kiitos. Mä rakastan näitä. Yksi mun siis ihan lempikirjoista on Vaskilintu ja toi Isabella. Mä sökin täällä. Jatketaan, koska nyt ollaan jo 11 minuutissa. Sitten tänään käytiin parissa paikassa. Mä kävin Harjavallassa. Moi kaikki harjavaltalaiset. Mä asuin siellä ennen 3 vuotta. Mä en tiedä, tunnistatteko te mua enää. Mä olin silloin aika tummahiuksinen. Mutta siis ostin La Riven Moon tuoksun. Tää on parfyymideodorantti. Ja tässä on joku semmonen ihana. Siinä on niinku semmonen parfyymituoksu. Yleensä mä en osta ikinä näitä, mutta La Rive on semmonen, niinku, mikä on ollut mulle semmonen, että mä en ole niinku ihan kauhistunut niistä. Niin mä ajattelin, että jos mä ostan tän ja sitten mä kokeilen vähän, että miten tämä homma sujuu. Jos vaikka tapahtuisi jotain mielenkiintoista. Hei, nämä mun korvikset tosiaan mä unohdin sanoa. Nämä kaverit, nämä oli kanssa siellä Kokemäen Tokmannilla kun käytiin, niin nämä oli kanssa alennuksessa. Ja muistaakseni nämä oli joku 3,50, kun nämä oli sitten loppujen lopuksi. Eli nämä piti mainita tässä vielä ennen kuin. Ja sitten te tiedätte tosiaan, että mä oon siellä 5-2 dietillä. Mitä luultavammin tiedätte, koska tein siitä videon tuossa jonkun aikaa sitten. Ja tosiaan tänään on yksi niistä diettipäivistä, joten mä ajattelen, että kun mä oon täällä Mutsilla, niin mä yritän tehdä tästä mahdollisimman helppoa itselleni. Ja sit Mutsi sanoi, että ostan näitä Easy Dietin näitä keittojuttuja, että sä voit niin kuin helposti milloin tahansa. Hei, nyt pois sieltä! Okei, mä teen tän nopeasti loppuun, sitten mä lähden näitä harakoita häiritsemään, ne ei saa mennä sinne linnunpöntölle. Okei, eli ostin tän kanakeiton ja näissä on tosiaan 100, no tässä on 200, tässä on 175 kaloria tässä katkaravussa. Ja nämä mä tosiaan meidän syödä, niin sitten mä saan vielä mitä luultavammin yhden ruisleivän tai jotain niin kuin sitten loppuruuaksi. Mutta nyt mun on pakko lopettaa, koska mä en yhtään tykkää, että noin harakat käy ton linnunpöntökimppuun, joten mä menen pelastamaan pikkulinnut sekä pikkulintujen ruuan. Ja mä olen tosiaan Kokemäellä, eli ei mitään muuta kuin mä yritän saada tämän videon teille mahdollisimman nopeasti ulos. Ja sitten sillä välillä, kun me emme näe täällä YouTubesta toisiamme, niin tulkaa toki someen. Mä olen siellä joka puolella. Mä olen siellä Meikkibabyllä, löytää kyllä minut sitten ja mä mielelläni juttelen siellä teidän kanssa. Nyt mä lähden noita variksia ajaa pois, joten ei muuta kuin nähdään ensi videossa. Moi moi!